Tervehdys kaikille. Samuksen seikkailut Feisön korruptiota vastaan jatkuu Elysian taivaskaupungissa, johonka olemme palanneet pienen tämmöisen sakkokierroksen jälkeen, kun käytiin Brion planeetalla hakemassa Screw Attack, joka nyt sitten meidät vie tänne ihan uuteen tämmöiseen provinssiin täällä Elysian pilvikaupungissa. Täällä oli tämä Screw Attack-seinä, jota lähdetään nyt sitten wall-jumppailemaan ylöspäin ihan tuosta nuo vaan. Ja täältä tosissaan paljastuu sitten uutta ja ihmeellistä. Tuohon ensin tarvitaan morffipallo, hypermoodi, tykitystä. Sen jälkeen päästään näkemään täysin uudenlainen matkustustapa. Nimittäin täällä on boost ballilla, kun tykitellään ensin täältä pikkusen dynamoa, lisää virtaa. Niin sen jälkeen sitten, kun ollaan grapple beamillä, ollaan täällä roikuttu, niin nyt sitten, kun astumme tähän hologrammiin, niin paikalle saapuukin sitten ihan tämmönen, tai ei saavu, vaan sieltä tommoseen isompaan raiteeseen kiinnitettynä tämmönen hissipallonen sitten aloittaa toimintansa. Ja kyllä kieltämättä tässä, justin tässä Elysian niin kun arkkitehtuurissa ja infrastruktuurissa, niin on tämä kyllä tosi hienosti tehty, täytyy sanoa. Ja varsinkin kun ottaa huomioon tämän niin kun ilmestymisajankohdan. Viitokin on ollut jo siinä vaiheessa vähän niin kuin elämänsä lopputaipaleella, pitäisikö sanoa. Tai ainakin pitkälti yli puolen välin, niin silloin kun Corruption on ilmestynyt, niin voi sanoa, että tässä on ruvettu ottamaan niin kuin irti konsolista, mitä lähtee. Ja varsinkin kun on tämä, kuitenkin tämä Metroid Prime Trilogy on ihan yhdellä double layer -levyllä, niin onhan se nyt hienoa. Otetaan tästä pikkusen Faisonin avulla näitä avaruuspiraatteja päiviltä. Täällä on itse asiassa nyt on tämä yksi tuota pommin osa, kun meidän täytyy täällä ruveta pommia rakentamaan, että saadaan se saataisiin se tämän Faisoni komeetan ydin sitten paljastettua ja sieltä sitten Faisoni ydin aivan täysin tuhottua. Täytyy sanoa, että tää on tää Faisoni hypermoodi, tää on pikkusen jopa liian hyvä, että tulee melkein käytettyä vähän turhankin usein tätä sitten, että sen verran kuitenkin saa näitä lisähelapakkauksia täältä, niin välillä kuitenkin tallennuspaikkoja ja muitakin täältä tulee, niin ei aivan hirveästi niin tarvitse pelätä, että menisi henki. Mutta tänne me palataan, nämä piuhat, mitkä on tämän pommin payloadin ympärillä, niin ne pitää saada purettua. Joo, siellä on meille olisi Missile Expansion, mutta sinne emme nyt pääse käsiksi. Tuo pikkusen antaa osviittaa, toi lasi on tuossa tolleen rikkoontuneena, niin pikkusen antaa osviittaa, että mitä siihen voisi tarvita. Metroid-peleissä yleensä lasia päästään räjäyttelemään, niin siihen tarvitaan joku tietty tarvike, joka alkaa B:llä ja loppuu B:hen. Power bomb. Ja sieltä avaruuspiraatit yrittää meitä tykitellä menemään, mutta ei onnistu. Samus kyntää tietään eteenpäin. Ja miksi käyttäisin grapple-biimiä, kun voidaan Screw Attackilla tykitellä. Meepäs sinä rotkoon, ole hyvä. Kiitos. No niin, ja täältä löytyy sitten, tämä taitaa olla se ydinkeppi, jota me sitten otetaan siihen meidän tuohon
ydinkepillä ryyditetään se meidän pommi. Mutta tota, se ydinsaua, mikä täällä nyt on, niin sitä me emme vielä sieltä saa nostettua. Tarvittee tuota vielä jotakin. Tämä pitäisi saada aktivoitua, tämä masiina. Mutta valitettavasti meillä ei ole nyt siihen mahdollisuutta vielä. Katsotaan, mihin tämä hissi meidät vie, niin saattaa olla, että sieltä löytyykin jotakin osviittaa. Jes, ja täältä heti laitetaan hissi kuntoon hitsipillillä. Koko ajan monimutkaisempia näitä tuota koorilta perityllä plasmatykillä, kun tuota hitsataan paneeleja yhteen, niin koko ajan monimutkaisempia kuvioita sieltä tulee. Joo, me ollaan nyt jo kaksi kanssa palkkion metsästäjää on pistetty Päiviltä, kun rundas ja nyt sitten core edellisessä osassa, niin strategisesti asetettuja hyppymiinoja. Core oli tuota niin täällä Elysiassa sitten valitettavasti oli Faisonin korruptio hänestä tuota vienyt voiton ja Samus sitten joutui tehdä hänelle eutanaasian. Oho, mitäs täältä? Jos tota energiaa tai energy beami, mikä tällä oli tällä Samuksella ennen tätä plasmapiimiä, niin jos kohta se oli heikompi, niin jotenkin itselläni on ainakin vähän vaikeuksia osua tällä plasmatykillä. Se on pikkusen, olisiko se vähän hitaampi vai tuntuuko se vaan siltä? No joo, täältä löytyy, onko tämä se, taitaa olla se ydin siihen meidän pommiin. Ihan varma, mutta näin sanoisin, että tämä on se ydin. Ja se oli ihan vaan toi Chousojen kartta, tämmönen huone, se missä käytiin. Sieltä nimittäin saadaan uusia alueita sekä Norionin että Brio-planeetalle. Sitten sieltä saadaan myös suitti-upgradeja sitten pilvin pimein. Robotit ovat kirjaimellisesti sulaa vahaa Samuksen edessä. Ja itse asiassa tässähän voisi jopa harkita Screwattakin käyttöä tässä tuota. Ja siinä ei ollut ihan tarpeeksi tilaa käyttää Screwattakia. Siellä. Mitähän tämä logo esittää? En tiedä enkä välitä, vaan painan eteenpäin. Se on valitettavaa, että joutuu näitä Chousojen arkkitehtuurillisia ihmeitä täällä pistää pakettiin, mutta kun ajattelen, että täällä on tosi paljon tällaisia arkkitehtuurillisia ihmeellisyyksiä, jotka on niin kuin selkeästi on, kaikki on jonkinlaisen tämmöisen mietintä-designi tulosten takana. Niin. Niin. Hienoa, että on tosissaan, jos siellä Briolla oli sillä lailla, että jokainen sieni oli uniikisti suunniteltu, että ei ollut kahta samanlaista sientä siellä planeetalla, niin täällä on, että ei kahta samanlaista huonetta ei ole täällä myöskään täällä Elysiassa sitten, niin täytyy sanoa, että respektit ja hattu päästä. Ai niin. Nostetaan tähän. Ai niin, ei. Alas se laitetaan, koska meidän pitää kutsua alus tänne. Niinhän se oli. Alus tänne ja sen jälkeen sitten upgradeataan se tuolla grapple-säteellä. Elikkä jos Samuksella on sekä grapple-lasso että sitten se grapple-biimi, jolla pystyy heilutella ittiänsä, niin nyt sitten tämä meidän gunshipi myöskin saa oman grapple-aseistuksensa. Elikkä saadaan sitten se pommi rakennettua, kaksi payloadia, kaksi isoa pommiobjektia ja sitten
sitten se pommin ydin pitää saada rakennettua, niin sen jälkeen sitten voidaan käydä pommittamassa se Leviathanin, eli sen Phasonin siemenen, Phasonin komeetan ympäröivä suojakenttä. Niin sillä lailla sitten päästään tuota niin tätä Elyssian Phasonin korruptiota sitten. Samus, now that you have the ship grappled, you should be able to assemble the Theronian bomb. We will upload the coordinates to all three. No niin, nyt tulee kaikki kommikomponentit. Pommikomponenttien paikat, eli juurikin se äskeinen paikka, missä oltiin sen tangon kanssa, sitten se jättiläismäinen pommiosa ja sitten yksi pommiosa sit löytyy vielä täältä niin kuin pää Skytownista. Niin, ei muuta kuin etsimään sitten. Nyt ainoa upgrade, mikä me ollaan tästä saatu, niin on se meidän aluksen grapple pointti. Mutta niin silläkin jo päästään pitkälle, koska se, että me nostellaan noita tavaroita matkaan nimenomaan tällä meidän aluksen grapplebeamillä, niin sekin jo auttaa tavallaan avaamaan uusia reittejä, koska se sitten nostaa niitä isoja tavaroita pois tieltä. Elekääpäs nyt yrittäkö, minulla on screw attack, enkä pelkää käyttää sitä. No niin, kolmas kerta toden sanoo. No ei sitten. Ei voi olla noin vaikeeta. Näin se tehdään. Onneksi tuosta rotkoon tippumisesta ei mene niin mahdottomasti tuota helaa. Miks tää on näin pimeetä? Okei. Tuossa ei ollut vielä mitään nostettavaa. Mutta palaamme tänne alueelle, missä oli se masiina, jonka me ei saatu virtaa laitettua, niin nyt meillä on siihen mahdollisuus. Itse asiassa meillä on myös mahdollisuus ottaa tästä ajattelin, että olisin päässyt tosta, mutta ei sitten, tykitetään ensin tämä avaruuspiraattien alus tästä johonkin toiseen ulottuvuuteen. No, lähdetkö sä karkuhun ryökäles? Noni, nyt uusi yritys. Missile expansion, you're mine! Hyvä tuossa, keskellä ilmaa ei voi tietenkään antaa tuota ilmoitusta, että nyt sait missile upgradein, koska siinä olisi mennyt toi screw-attakin space jumpi ominaisuus olisi mennyt pieleen. Se oli hyvin ajateltu devaajilta, niin kuin tässä nyt on päässyt kehumaan tämän pelin suunnittelijoita jo pariin otteeseen tämän videon aikana, niin kehutaan nyt sitten lisää. Kehuttavaa riittää. Ja nyt sitten tosiaan meidän aluksemme on grapple-beamillä varustettu, niin täältä sitten saadaan ensi esiintyminen, eli nostetaan täältä. Oliko se niin, että tästä nyt ei vielä saatu sitä pommikomponenttia ollenkaan, vaan tällä saadaan sitten tämmönen niin kuin Chousojen galaksikartasto saadaan nostettua täältä ylös sitten. Täältä kun hitsataan toi energian lähdepaneeli, hitsataan takaisin käyttökuntoon, niin
Johan saadaan sitten karttaa jos jonkin laasta. Eliskäs, sieltä annetaan virtapiikki tuohon keskus, mikä lie uraanisauva tai joku tällainen, mitä ikinä täällä energianlähteenä sitten käytetäänkin, niin nyt voidaan laskea toi takaisin toi sylinteri siihen. Tätä sylinteriä me ei otettu pommin rakennustalkoisiin mukaan ollenkaan. Vaan nyt kun siellä on se energisoitu se uraanisauva, niin nyt sitten vielä toisen kerran energisoidaan tämä koko tuota torni. Elikkä tämä oli nyt sitten se niinku observatorio, planeettakartasto, satelliitti, hässäkkä, höskä. Eli siis nyt tuolta tulee noita morffipallopommi slotteja meille pommitettavaksi, niin ilman muuta pommitamme kaikki mahdolliset. Elikkä tänne näin, tänne slottihin sopivasti se Samuksen morffipallo mahtuu niin kuin yleensäkin Metroid-peleissä, kun ollaan Chozojen rakentaman arkkitehtuurin kanssa tekemisissä. Ja taisi olla itse asiassa edellisen videon ensiesityksessä juuri puhuttiin siitä asiasta, että kun ympäri galaksia ja kaikissa Metroid-seikkailuissa, niin aina löytyy näitä morfipallolla aktivoitavia juttuja ja juurikin tällaisia morfipallon mentäviä reittejä, niin se on siinä niin kuin voi päätellä sitä, että Chozot on, niillä on ollut noi linnun kyntensä, kattokaa nyt mikä alue tuolta paljastui, ihan tommonen iso uusi alue. Niin, linnun kyntensä on ollut monissa paikoissa täällä galaksissa ja niin kuin täällä Elysiassakin, niin tämä on heidän tekemänsä. Ja sitten tuolla Bryoussa, niin siellä he olivat, tämä Lisko-ihmiset olivat päässeet tutuiksi Chozojen ja Luminothien kanssa, ja mitä niillä olikaan näitä muita galaksin viisaita vanhoja rotuja, niin he ovat sitten ilmeisestikin tätä teknologiaansa auliisti jakaneet ympäriinsä, ja kaikissa on ollut tavallaan se sama pohja siinä, että nimenomaan tällä Samuksen power suitilla sitten pystyy niitä aktivoimaan ja kaikkia hienoja asioita tekemään ja ottamaan upgradeja vastaan. Niitä on piilotettu ympäri ämpäri. Tietysti joku kyyninen tyyppi vois ajatella, että no, se on vaan tämmönen pelimekaaninen ratkaisu, sen takia, koska nämä on pelejä, niin sen takia se on näin, mutta mielestäni aika hyvin on kuitenkin justiin nämä designit sitten tehty. Ja täällä on näköjänsä on näitä Spider-Ball-träkkejä, vielä me tullaan tänne uudestaan. Mutta nytten sitten, itse asiassa ei olisi pitänyt tippua, vaan olisi pitänyt lähteä suunnistamaan tuonne yläkertaan, nimittäin täältä löytyy näitä astinlautoja meille eri malliin uusia, niin nyt päästään sinne tutkimattomaan osaan, josta justiin saatiin kartta. Sen lisäksi, kun noita satelliitteja lähetettiin matkaan, niin sieltä löytyi Bruolta suitti-upgradeia ja samoin Norionilta suitti-upgradeia. Sen lisäksi täältä eki ihana tallennuspaikka, josta helat täyteen, niin juuri tällaisten asioiden takia, niin tällaisten energialatauspaikkojen ansiosta tuota hypermoodia ei yhtään harmita käyttää, kun sitä kuitenkin saa lisää. Se voi olla, että ette ehkä oo sitä huomannut, se on aika tommonen niin kuin diskreetti yksityiskohta tässä Metroid Prime 3 Corruption pelissä, siis tämä, että kun Samuksen noi silmät näkyy tuossa silmikossa, esimerkiksi tässä nyt kun tämä skannaus, no
joo, tuossa noin, niin Samuksen silmät rupeaa tässä pelin myötä tuota, muuttumaan enemmän ja enemmän tommosiksi Faisonin siniseksi. Eli juurikin kun tämä korruptio leviää hänenkin ruumiissansa, niin se on semmoinen hieno yksityiskohta, jota ei välttämättä hoksaakaan, kun se ylipäätänsäkin toi tästä silmikosta heijastuminen, tämä Samuksen nassu sitten, niin sekin on tämmöinen hieno efekti, joka on toki ollut tuossa Metroid Prime 1:stä lähtien on ollut mukana, mutta se on ollut tämmöinen enemmänkin efekti kuin sitten mitään muuta. Täällä on tämä rikkinäinen hissi. Hissi on eri vinkkelistä nähtynä. Ja täälläkö on nyt sitten meille jotakin rontattavaa kamaa. Aha. Berserker Lord. Ei ole ensimmäinen eikä viimeinen kerta, kun tätä kaveria vastaan taistellaan. Tämähän oli oikeastaan voi sanoa, että vähän niin kuin ensimmäinen pomo, joka meillä tuli vastaan tuossa siellä Norionilla, kun pyörit. Ei kun se taisi olla vielä siellä Olympiassa. Vai mikä Olympus se nyt olikaan, se federaation alus. Joo, ja nyt pitää tosiaan Berserker Lordin nämä... En tajunnut, että tollanen energia-ampus tulee sieltä. Toisen kuori pitää saada murskattua, niin päästään sinne sen ytimeen tykittelemään, mutta se aina luo tässä alussa sen uudestaan ton suojakenttänsä, mutta josko nyt tämän parraken jälkeen homma onnistuisi. Kuinka monta kertaa sun kädet voi, tai nämä olkatoppaukset voi regeneroitua. Noniin, anna nyt se energiapallo, niin päästään eteenpäin elämässä. Vai kilpistyykö ne tuohon keskuspalikkaan joka kerta? Voi olla, että toi keskuspalikko on justi ikävästi tossa, niin... Noniin, annappas ne energiapelletit, kiitos. Pelletit. Ei. Pelletit. No niin, mennäs tänne näin, niin ei ainakaan osu tuohon keskuspalikkaa. No niin, tänne ne energiapelletit. Minä otan vastaan ihan mitä vaan, kunhan saan nämä pelletit pisteen. No nyt vihdoinkin saatiin sun ydin esiin. Tommosia Berserker-lordeja jaksa kattella. No niin, nyt me pystytään nostamaan tästä. Niin, täällä on nämä loksit on vielä kiinni, eli nostetaan ne boostiboolilla. Loksit nostetaan boostiboolilla ja sen jälkeen sitten payloadia mukaan. Pup, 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 pup. Olipa kyllä surkia bossitaistelu. Se olisi ollut speedrunnerille ihan selkeä resetti tossa kohtaa. Joo, elikkäs tämä nyt, mikä täältä paljastuu, niin... Katsotaanpa, pystytäänkö
pystytäänkö me sen nostamaan täältä. Tää on niinku se niinku kehikko sille koko meidän, mikä se oli, joku teraton pommi, joku varmaan niinku ydinpommista ja vetypommista seuraava. Ja niin, eli tuo oli se nyt se ydin, mistä puhuttiin. Kyllä, se lähti. Ja sen takia, koska se on nytten siellä meidän aluksen siinä grapple-biimissä mukana, niin se tarkoittaa sitä, että me ei pystytä laskeuduttaa tätä alusta yhtään mihinkään, vaan se niin kauan kuin sillä on se payloadi siellä mukana, niin se niin kauan kuin se ei tavallaan käy viemässä sitä pois, niin. Niin se ei voi laskeutua. Täällä on justiinkin tällaiset seinät, jotka voimakentällä estää. Olen ymmärtänyt, että toi on pikkusen erilainen eri versioissa. Justiin tämä alkuperäinen Wii-versio, niin tuossa oli jotakin mekaniikkaa taisi olla mukana, kun tässä oli ihan selkeästi vaan se oli ajoitettu toi juttu, niin mitäs täältä paljastuu? Grapple raiteet. Ja sitten jahas. Jälleen pitää loikkia maan ja taivaan välillä. Mennään tästä näin. Ei kai toi alustu meikäläisen tielle, että tulee tietenkin. Ei, hyvää päivää. Oli justiin niin hyvässä sykkelissä. Silleen kun ajattelee, että tuossa on tuolla noin. Nyt lähdetään. Kerkeekö se tulla eteen? Kerkeää justiin kerkes tulla eteen. Surkiaa. No niin, nyt mietitään tarkasti. Ei vielä, vaan nyt. Joo, ajoitus on kaikki kaikessa. Ui, että siellä on jotakin Faisonin juuria tulee tuolta tornista. Ja kattokaa, mitä muuta sieltä tulee. Siinä on Metroidin kuva ja siellä on myös avaruuspiraatteja, jotka ovat Metroidien kynsissä joutuneet luovuttamaan elinvoimansa totaalisesti. Ja täältä, onko täällä meille tallennuspiste vai? Joo, ei meidän tonne tarvitse mennä. Ihan tarpeeksi helaa. Mutta onpahan nyt sitten ainakin tiedossa toi, että siellä on semmoinen paikka. Metroidit on täällä imeskelleet elinvoiman tosiaan näistä avaruuspiraateista ja sen sitten tietää, että mitä odottaa nyt, kun laskeudumme. Emme laskeudu, vaan nousemme tänne ilmeisestikin jonkin sortin karanteenialueelle, jossa sitten Faisonilla kyllästetyt semmoiset, niin pitävät sitten majaansa täällä sammioiden sisällä. Ja ihme se on, jos ei niitä vastaan sitten hetken päästä pääse tutustumaan close and personalla. Toki ensin pitää löytää täältä reitti eteenpäin. Tää on mielestäni tää on hienosti rakennettu kohtaus, missä sä tuut tänne karanteenialueelle ja pikkuhiljaa tutkit pahaenteisesti täällä näitä metroideja niin kuin pyörii noissa sammioissaan ja sitten sieltä pikkuhiljaa tosiaan täällä ei joudu taistelemaan, ei mitään, mutta tämmönen niin kuin ilkeä
ilkeen oloinen niin kuin tunnelma on koko ajan niin kuin musiikkia myöten. Mistäs täältä pääsee? Mistä täältä pääsee eteenpäin? Morppipallo löytää tien. Ja täältä löytyy se, mitä me tultiin hakemaan, elikkäs tuolla Seeker Launcher. Kun tuota... Sieltä saadaan myöskin uusi energy celli sinne Valhalla alukseen, aave alukseen, ja samalla vedetään täältä piuhat irti. Toisin sanoen energia, jotka piti noita metroideja häkissään, niin myöskin on sitten poistettu valitettavasti. Niin, Seeker Launcher ensiesityksensä teki Metroid Prime 2, ja nyt sitten tekee paluun. Sillä pystyy tykittää sitten 5 kohdetta max kerrallansa, ja juurikin tarvitaan tähän tota, näitten tällaisten lukkojen avaamiseen, missä on useampi kohde. Ja nyt sitten vaan kylmän viileästi musiikki menee vieläkin intensiivisemmäksi, mitä se oli. Ja rupeaa kuulumaan niitä Metroidin ininää. Sieltä on lähtenyt karanteenista. Siellä näkyy. Ja siinähän on Faisoni Metroidi, joka onneksi hypermoodille antautuu yllättävän nopeasti. Nyt vaan, kuinka monesti me joudutaan niitä vastaan täällä, niin... No ilmeisestikin nämä Faisoni-metroidit, ne pystyy jotenkin tota... siirtymään... tai jotenkin niinku teleporttailemaan ympäriinsä. Se on niitten ominaisuus, mikä on tullut ton radioaktiivisen ainesosan myötä. Terve, terve! Onneksi on hypermoodi. Tuosta lävitte. Aivan ihanasti tämä kyllä hypermoodi vaikuttaa. Okei, tuosta ei päässyt, niin mennään tätä kautta. Ja tarkkasilmäiset muistaa, että täällä oli meille... Meillä oli täällä otettavaa täällä, ollaan lähdössä pois täältä alueelta, nimittäin yhdessä näistä tankeista oli iki-ihana energiatankki, niin ei haittaa mitään, vaikka ollaan mällätty tuolla Faison hypermoodilla. Ja näin sitä vaan selvittiin sitten Metroidi-karanteenista, nuo vaan. Katoppas, täällähän on meille reitti eteenpäin. Ennen näkemätön. Täällähän oli selkeästi tutkimatonta karttaakin, niin olisihan se nyt pitänyt arvata, että tänne pitää mennä.
mutta nyt osataan odottaa sitä, että metroidit sitten, kun ovat päässeet karanteenista, niin todennäköisesti sitten tulevat vastaan. Vastaan ennemmin, tai no niin, siinähän niitä sitten onkin. Näitä ystäväisiä. Joo, se olisi ikävä, kun tuo metroidi pitäisi tuhota tässä lennon aikana. Ei onnistuisi meikäläiseltä. Ihanan suoraviivaista etenemistä. Taas täältä. Ai, siinä onkin ikkuna välissä, ei sinne pääsekään. Sen sijaan tänne kun mennään, niin täällä on Missile Expansion. Ja sen lisäksi tuosta saadaan meidän pommi tommosen levyskän pommilevyskän lukitus nauhat vai mitä lie ovatkaan, niin saadaan pois. Lisää lukitusnauhojen avaamista. Tuolla itse asiassa on vielä yksi. Noin, nyt on kaikki. Onko tuolla? Ei, kyllä nyt oli kaikki. Elikkä sieltä on lukitusmekanismit on pommistamme saatu pois, ja näin aukeaa myös sitten meidän gunshipille upea reitti. Ja sieltä ytimen kanssa käydään poimimassa sitten tämmönen ydinpommirenkula, ja siinä on vielä tilaa, aina on tilaa vielä yhdelle. Niin, vielä toinen tommonen renkula, niin kyllä on niin massiivinen pommi, että tollanen kun tiputtaisi oikeesti johonkin niin kuin maankaltaiselle planeetalle, niin se olisi kuolema. Se olisi kuolema. Mistä me päästään pois täältä? Tää ei taida olla oikee reitti. Koska täältä päästään tänne ylös, joo, mennäänpä sitä toista kautta. Eli täältä mennään nyt pois sitten. Vähän hämmentäviä välillä nämä reitit, mutta ei anneta se häiritä. Täältä palataan takaisin sillä iki-ihanalla raidehissillä. Ja täälläkin on että jos Metroid Dread-peli on saanut hyviä arvosanoja justiin siitä, että se tavallaan niinku tuuppaa pelaajia sinne suuntaan, mihinkä sen, ja nämä teleportit ilmestyy kuin itsestään sillä lailla sille reitille, että mitä kautta kannattaa kiertää, niin kyllä sitä samaa on tässä ollut tässä Metroid Prime-sarjassakin, ja tässä sitä on ehkä kaikista eniten tässä Corruptionissa sitten, että löytyy uusia reittejä sitten nimenomaan sinne, mihinkä pitää mennä. Koska täällä pääalueella sitten täällä Elysiassa, niin täällä on myöskin sitten juurikin tämmösiä Seeker-missileillä aukaistavia juttuja sitten, niin niin palataan tänne alueelle, ja täällä on tämä keskus Spire, jossa oli se koorin se energia, mikäli haarniska olikaan ikänä. Tässä rakennuksessa taas on Aurora Unitti pitää majaansa. Hei! Melkein ylsi.
Aurora-unittia me ei haluta nähdä ennen kuin ollaan saatu pommi kasattua kaikkeen komeuteensa. Elikkä kun tänne päin lähdetään, niin täältä pitäis löytyä. Pitäis löytyä meille semmonen tykki, jolla saadaan sitten... No siinä se onkin. Tykki, jolla sitten käydään nappaamassa se viimeinen osa sitä pommia, niin... tuolla. Kyllä. Pup, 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 pup. Siellä, in plain sight. Yes. Pick it up. Kokonainen termonuklear bomb on nyt saatu rakennettua. Se oli oikeastaan niinku tämän videon tämmönen niinku päävetonaula. Mutta ehkä sen vetonaula-osuuden kuitenkin luovuttaisin sitten kuitenkin siihen, kun Samus lähtee tuonne kekkuloimaan sinne Leviathanin, eli sen Faisonin meteoriitin sisälle. Meillähän on siitä jo vähän kokemustakin. Theronian bomb. Mennäs juttelemaan. Tuon Aurora Unitin kanssa. Place the bomb in the cargo hold of the spire pod. We will mark the spire location on your map. Please hurry. There is no time to lose. Kyllä, kyllä. Minä tiedän kyllä, missä se on. Niin sinun sitä tarvitte minulle kertoa. Vähän tulee edestakaisin juoksentelua, mutta se on sellaista Metroid-pelissä. Elikkä täältä loikkaisemme. Ajattelin jo, että kun Rocko oli niin kunnianhimoinen loikka, että tuota... Elikkä tässä keskusaukiolla, niin tähän me pistetään se meidän payload kokonaisuudessaan. Eli koko tämä keskusaukio nyt tästä näin, niin siitä tulee se meidän niin kuin ohjus. Ja toi on sen sisus. Niin voi sanoa, että kyllä se täällä maapallollakin, että jos niin lähdettäisiin tuommoisen kerrostalon kokoisen ohjuksen kanssa tykittelemään, niin kyllä siinä mossahtaisi joku manner mukana sitten vähintäänkin. Aurora Unitti haluaa jutella tästä viimeisestä osuudesta tässä tehtävässä. Elikkä sieltä tulee tiedonjyvä. Theronian bomb on valmis ja ihan aiheesta kehut. Ja nyt tulee kauhea asia selville, elikkä tosissaan tämä pommi pitää ihan niin kuin manuaalisesti viedä sitten sinne sen meteoriitin sen suojakentän yläpuolelle. Ja näin sitten lähdetään siirtämään ihan koko tätä avaruus- tai tätä pilvikaupunkia kohti
kohti sitä meteoriittikraateria tai mihinkä se nyt sitten ikinä onkaan tippunut täällä kaasuplaneetalla. Se on niinku sillä lailla, että Samuksen pitää olla siellä tota niin, aluksikin niinku suojaamassa sitä pomp bodia, ettei noi avaruuspiraatit saa sitä tuottua, ja sitten sen jälkeen pitää tota niin olla siellä tota varmistamassa, että se tosiaan tippuu sinne. Samus pistetään kuoleman vaaraan ihan tietoisesti tässä näin. Joo, se on escape pod, on sehän on laiha lohtu tuota niin siinä vaiheessa tuota niin, jos tommonen ydinräjähdys on siellä alapuolella, mutta Samus on kovaksi keitetty lady ja ei pelkää ottaa haasteita vastaan, joten sieltä vaan sitten. Eiköhän lähdetä hoitamaan homma kotiin. Keskuspodi lähtee tippumaan. Ja sitten sen jälkeen matkustamaan kohteeseen. Ja nyt on näin, että Samus jää yksin tänne kattelemaan taakseen, kun Aurora-junitti siellä heiluttaa hänelle. Ja nyt sitten suojellaan tätä paikkaa niin, että ei kenkään pääse. Kyllä. Kyllä minä suojelen. No niin, missä tulee vihollista? Sieltä. Onneksi on hypermoodi. Oli muuten kestävä avaruuspiraatti alus. Savuaa, mutta yksi tota tommonen ei riittänyt, toi hypermoodi tykitys, aivan ihmeellistä. No, nyt otetaan luulo pois. Noin, sitähän minäkin. Tekin saatte maistaa energia hypermoodia. Noni. Jaha. Siellä on seuraava alus. Ei tunnu missään. Mitä yritikö se jollakin kilivellä muka suojautua Feison parrakea vastaan? Mitä? Noniin, pysähdy paikallesi. Minä saan tähdättyä paremmin. Yes. Ui, siellä on vielä seuraava alus. Tuleeko sieltä vihollisia vai... mitä sieltä tulee? No vihollisiapa tietenkin. Noni, sehän mossahti siitä ihan. Ai, sä oot hypermoodissa. Pitääpä hoitaa sut aika nopeesti, koska sä teet kyllä ihan oikeesti ikävää lämää. Täällä on vissiin vielä yksi tämmönen alus pyörimässä. Mutta
Meniköhän hän jo pois? Ei mennyt. Oo! Tulee aina vaan tykitystä. Spire Structure kokee kovia, mutta kestää. Oho, täällähän on vielä... ...avaruuspiraatteja niin maharottomasti. Yritti mennä hypermoodiin ryökäles. Kyllä näihin kohtuuttomasti saa kyllä käyttää aikaa ja energiaa, että nää, jos ei hypermoodia käytä, niin... No niin, nytkö se on se... Ooh! Aina vaan! Mitä ihmettä? Yssä kuolet. Sinne meni, kyllä. Ja sieltä viimeinen hyppää ihan oma-aloitteisesti pois kyytistä. Ja nyt siellä se on se meidän kohde. Sieltä otetaan pois leiju elementit. Niin. Äkkiä escape podiin. Mutta se olisikin liian helppoa. Eli pahimmalla mahdollisella hetkellä sitten olikin tämä meidän pakokapseli oli epäkunnossa, niin onneksi tosiaan Jouso teknologiasta on kyse, niin Samus pääsee sitten korjailuhommiin. Siitä ensin sulatetaan vähän esteitä edestä ja sen jälkeen sitten aika rajoitettua hitsausta, mutta Samuksella on pysyy pää kylmänä. Hän on ennenkin taistellut kelloa vastaan, erityisesti tukikohdista pakeneminen on hänen niin kuin erikoisalaansa näissä. Zebes-planeetta tukikohta räjähti ja Tallon neljässä sekä Olympic Clusterissa. Siellä aina piti paeta paikalta. Metroid Prime Huntersissa. Tuolta SR388:sta ei tainnut, siellä ei tainnut olla aikarajoitusta siinä, että tuota, pääsee silloin sen Baby Metroidin kanssa. Mutta siis tämähän tuo Metroid 2 tapahtumathan, niin nehän ei ole vielä tapahtunut tässä Metroid Primein aikana. Ja ne tulee vasta sitten tämän jälkeen, tämän Metroid Prime 3 jälkeen tulee Metroid 2 Return of Samus tai Samus Returns. Miten sen nyt ottaa? Mutta sinne lähtee termoydin ase. Poff. Ja näin meteoriittiin on mahdollista päästä käsiksi. Ja senhän me teemme sitten seuraavalla kerralla, nimittäin. Meillä
pikkuhiljaa ruvetaan tältä erää lopettelemaan, mutta kyllähän me nyt voidaan mennä vielä tuonne meidän alukselle, kun se on, alus on päässyt taas vapaaksi tuosta. Tuosta payloadistansa. Joo, kartta sen kertoo, niin kuin nyt arvata saattaa, että se on tuolla Elysia Seed, sillä on ihan oma laskeutumisalusta, niin kyllä vain. Mehän saadaan alus kutsuttua nyt tänne lähilaskeutumisalustalle. Kun kerta meillä on semmonen täällä. Alus paikalle ja voidaan lentää suorinta tietä tuonne sinne Elysia Seedille ja sitten lopettaa siihen. Voidaan aloittaa rytinällä ensi kerralla sitten tuhoamalla sieltä, mikä sitä Faison korruptiota sitten aiheuttaa tämä ydin. Sinne kohteeseen. Joo, sehän oli tässä pari osaa sitten, niin oltiin tuolla Brion täällä Leviathan meteoriitissa oltiin taistelemassa, ja samantyyppistä näkymää täällä on Faison jääpuikkoa ja leijuvia UFO-tasanteita ja muuta karmaisevaa. Eli tästä sitten lähtee ensi kerralla taistelu, tallennetaan peli. Ja ensi kerralla sitten jatkuu Metroid Prime 3 Corruption. Ruvetaan olemaan pikkuhiljaa puolimatkan Groovissa. Kiitos kaikille seuraamisesta. Se on moi.